Tervetuloa takaisin Platinumin puolelle, Arskapelyseska täällä, ja lähdetään Rautasaarelle veneellä. Silta ylös, täältä tulee Arska. Hän on menossa Rautasaarelle hakemaan Steelixin. No ei vaiskaan. Rautasaari. Täältä herää mulle muistoja, mä koulutin täällä kerran Sarpedonin Noutsuopessa. Tai siis kerran koulutin 50-levuiseksi jolloin Sarpedonin Platinumissa, siitä ei puhuta enää. Sinä olet... Aha, sä oot Arska. Mun nimi on Riley. Mä oon kouluttaja, ja kyllä. Mulla on vähän outoa, kun treenaan täällä, mutta ole hyvä, sä oot Strenukan. Huom 04. Se on strength. Sillä voit työntää isoja kiviä. Sitä voit käyttää vasta, kun voitat Kanalevin salin. No, kelaa. Etsitäs täältä meidän strength. Tässä Luxille. Mä uskon, että... Sparke. Minä en edes tiedä, miksi se edes oli siellä. En mä luota koskaan Sparkeille. Mitäs se osuu? Niin. Rautasaari. Mitä ihmeellisten Pokemonien koti? Encounteri, mutta se toivottavasti ei ole mikään. Koska meillähän on jo tuo. Kolmat. Ai ei karata vain, no kyllä karataan. Jos viisanta laittaa kyllä repeli päälle. Pakoköysi. Aivan, meidän pitää mennä toiselle puolelle tätä paikkaa. Tuolla kouluttaja taisi olla Ambipom ja Bunnieri tai Ipom. Mä en muista mitä täällä oli. Mä tykkään kämppäillä täällä. Ai sä tykkäät olla niinku näis luolis telttailemassa. Ymmärrettävää. Juu, Ipom siellä sittenkin oli. Vesikkaani otti pientä lämää tuosta Kolbatista. Päättää Screechia laitella tarjottimelle, mutta... Ouch. Tuolta tää on Technician. Mikäli oikein muistan näistä. Nyt vaihdetaan heti pois. Päästään Rileyn luokse. Hyvä. Juu, elikkä se on totta, mitä Mono Vesisarjan viimeinen jakso kertoi, elikkä Platinum läpipelun jälkeen tulee siis Mono Steelijuoksu. Ja siellä otetaan siis Empoleon, siis Piplopin alueeksi. Ja tämäkin jakso on tehty ennen kuin mä menen Lontooseen. Koska mulla on tässä virustyöaika, mutta mä en tee tota salia, mä taidan tehdä sen jälkeen sit. Mitä saada meitä, kun mä en voi tälle koneelle laittaa kaikkea, koska täällä loppuu muuten tilaa. Fraps vie hirveästi sitä koneen. Tilaa, ymmärrätte varmaan. Lawrence. Mutta mä tiedän, että me joudun jättämään useitakaan tätä pois, koska mä en nyt jaksa aktivoida tuota Dowsin machinea, jolla löytää niitä kamoja maasta. Sitten... Yellow Ulf Shard. Mä en oo vissiin käyttänyt shardeja tässä läpi pelussa vielä, mutta taidan käyttää ne vasta sit tuolla liigassa, tai sit kun meillä on lama-aika, elikkä sit tarkoittaa siis minun kielellä Arslokassa sitä, että kun kaikki Pokemonit ovat Blackoutin partaalla, niin silloin pitää käyttää. Varsinkin silloin, jos on NU-ukkeleita, elikkä Never Used. Mahtakaanko nykyään NU-Pokemonia edes kunnioittaa? Juu, olis sulla viisata vaihtaa järkkää, koska täältä tulee ottelija.
se on vähän liian myöhäistä. Tässä tulee. Todellakin vaihdetaan. Äkki pois. On pakko käyttää hirta muuta, mä olisin tyrinyt. Sattuisi muuta tullut Batmanista, jos kuoltu. Huhhuh! Sattui T-poltti. Mikä on Earthquake täällä? Olisiko toi? Oli! Muistini on vähän huono näistä, kun en ole pitkä aikaa Platinumin vetässä, kun olen vain kakkosta mono vettä vaan takonut. Mä ette varmaan näitäkin pitää tehdä. Ja 100 videota lähestyy muuten. Hyvät katsojat, 100 videota ja kohta vuosi tehty näitä juttuja. Pian mun kanava täyttää vuoden ja on tullut 100 videota tehtyä vuoden aikana. Et se on vähän... Se on vähän tärkeetä, että tulee 100 videota, sit vois katsojamäärikin vähän nousta. Mun videota katsottu yhteensä 5000 kertaa. Olisi nyt kiva, jos saatais se tilaajamäärikin vähän ylemmäs, kun se 38 nyt on aika... Harvinaisen pieni. Kumpas suuntaan mitään mennä tänne vissiin. Järkä vaihtuu nyt äkkiä, kun mä unohdan sen. Se ei sotella meitä eliksiiri. Näissä läpipelossa se on se kiva, että se pystyy puhumaan mukaan vielä silloin, kun selostaa tälleen videoiden aikana. Pystyy puhumaan ihan mitä tykkää. Esimerkiksi silloin, kun mä monovesiaikaan syödin makkaraa. Oi, näitä makkara-aikoja. No, repeli loppu sit, kun saadaan ajon tehdä. Rahaa on, niin saa hitosti repeleitä. TM23 Iron Tail, sillä on 70% nykyinen akkurasi, 100 baseballeri, stiltypi hyökkäys, laskee defenssiä 30% todennäköisyydellä. Ja laitetaan tästä Star Piece, kun vähän haeskelin, ne täytyy tuhuluttaa tohon shardeihin. No niin, otelkaa. Ettei mun tarvi lähteä kaupasta hakemaan makkaraa. Minä keskityn pieksemään sinut. Niin tämä kaveri sanoi Brayden. Ton mä haluun täällä luolasta. Se on se ainoa enkautteri, mikä mä toivon saamani. Dragonclaw Earthquake Slash ja Dragon Rage on Dragonin hyökkäykset. Se tekee Rock Polishia, eli boostaa tyypin speed. Se boostaa siis speediä. Näin toukokuun alussa on se jännä, että tulee kesäloma. Ja kaikki joutuu nyt valitettavasti ehkä menee töihin, tai on vapaalla, ainakin minä joudun olemaan vapaalla, koska mä oon muuttamassa. Niin. Mä muutan tossa tän loukkuun lopulla. Mä oon muuttamassa siis. Siis mä joudun vaihtaa opiskelupaikkaa. Ensinnäkin mä joudun mennä toisen lukioon. Täytyy semmosia hommia hoitaa sitten nää. Elikkä tää kesä menee taas ihan vapaalle, mutta mä olin kesätöissä silloin, kun mä tein hardcallia. Mä ehdisin aamulla tekemään jakso, laittaa latautumaan ja sitten mennä töihin. Sitten tulla takaisin jaksoon todella. Niin semmoset rutiinit oli mulla kesäisin, mutta nyt taitaa olla samat rutiinit, mutta mä haluan edelleenkin tekemään pieniä hommia siellä muuton aikana. Että järjestellä niitä juttuja siellä ja hoitaa varmaan pihahommia ja kotihommia silloin, kun porukat on muulla ollut. Mutta mä pystyn tekemään näitä videoita, näitä tulee vissiin 2 kappaletta viikossa. Koska mä en saa 2 päivällä pelata, mä saan iltaisin montaa tai silloinkin se huomioon ottamassa taas konetta. Tai siis mä en tiedä, sitä en tiedä, mutta niin. Mutta toivottavasti rankan kesätyöpäivän jälkeen teitä lohduttaa nämä minun tekemät videot. Mut sit seuraavan kesän mä en sitten kauheasti videota, mä oon silloin sit hommissa. Sieltä tulee nyt toi Riley, joka vois hieltä meidän boksut.
Hei Arska, kiva nähdä sinua. Haluaisitko lähteä mukaani? Totta kai, lähdetään vaan. Jos tapat Stiiliksi, mä murhaan sut. Tää tulee haikkeri, joka uhkailee meitä. Damon! Damon Hill! Et sä hiilannu meidän boksuja! Mikä mies sinäkin olet? Tapa. Eat it, yes. Mittuomainen Onyxin hitura vois tämä vesikanja satuttaa. Hiekkamyrsky, sen keksit. Täällä on iskut Surf, Blizzard, Rollout ja Aquarium. On vielä hyvää settiä tälle keksinyt, kun tuon special attackeri. Level 39 ja hiekkamyrsky riehuu vesikanjan silmiä. Mikä tuon viimeinen Pokemon Steeliksi? Mä uskon, että me tapetaan sut yhdellä surfilla. Koska Steeliksi on aika hidas. Ja Atsumarilla on ansainnut paikkansa siellä kilpailuisessa, koska se on nyt fairy-tyyppiä. Huge Power ja Subcypher on sillä hyviä abilityjä kilpailuiseen. Wink wink. Niille, jotka et ole vielä harrastaneet kilpailuista, niin nyt olisi hyvä sitten aloittaa. Koska mitä on Pokemonin pelaaminen ilman kilpailuista, kun haastaa toisia kouluttajia, toisia pelaajia ympäri maailmaa? Se on just se yksi syy, miksi Pokemonit ei ole lastenpelejä. Siis eihän ne taloisi effort-valoista yhtään mitään. Tästä suorasta kädestä voidaan kysyä vaikka 10 semmoista juttua, että ei varmana keksi nämä pikkuskidit, mitä meinaavat effort-value ja individual-value ja mitä tarkoittaa breedaus. Tämmöisen breedauksen kyllä ne voi ymmärtää, mutta ne on vaan pikku hipstereitä. Legendaarinen Pokemon, minä pelaan sillä ja vedän pelin läpi, ja se on that shit. Minä en oo sellainen, mä vaan nappaan ne legendaarit, mä laitan vaan suoraan boksille ja that shit. Sitten mä kehitän ne myöhemmin nähtävissä. Mä en nyt halua suututtaa ketään tässä vaiheessa. No niin, itse hiilasin. Mä en halua suututtaa täällä asialla ketään, mutta niin... Siis mä oon semmonen, mä en legendaarisia niinku käytä in-games. Paitsi silloin, kun mä ekan kerran taas vaatin, mä silmoitin Giratina, koska mä olin ihan toivoton kehittäjä silloin aikoinaan. Siis mä tajusin, että... Kyllä nyt joku tolkkuu tästä touhuspäällä, että ei legendaarisia käytä, vaan tänään nyt boksille. Siis mä olisin pelaamaan Pokemon pelejä kaikki läpi ilman legendaarisia. Vai Black meni vielä silleen Heshiramin kanssa, mutta muuten ei sit enää mennyt. Viimeksi käytin legendaarista läpipelussa, en muista milloin. Haluat oppia Rain Dancein, saat Aquarinin päälle, kun... Mä oon kokenut, että Aquarin ei oikein sovi sulle, vaikka se hiilaa sua ja... Mut se voisi olla aika hyvä tankki. Se voidaan kyllä hommata takaisin liigassa, jos joku pyytää sitä. Okei, nyt olisi kyllä viisasta vaihtaa järäkkää. Radin kanssa niin tuplamat sinäinen taistelun kanssa. Nyt tulee karate tyylillä kuin nyrkki päähän. Haluaisitko olla minun 100 streikki voi? No niin, se on tää tyttö on voittanut 100 kertaa putkeen. Silloin Medicham. Olis pitänyt tuoda toi morso. Mut kun... Mä pelkään, että tuolla Medichamilla on... Joku hemmetin nerokas kekka nimeltä High Jump Kick. Me ollaan saman levelisiä kaikki. Sali menee level 41. Täytyy käydä grindaamassa. Me saadaan myös toi Riolun muna täältä. Se sanoo Stiiliksi ja Riolun muna. Periaatteessa mä en saisi ottaa sitä, mutta kun... Who cares?
Eihän kukaan virallisesti katso kamalasti tätä. Kaikkea kiinnostaa toi Fight 2 randomizeri nykyään. Siis en mä suutu teille siitä, että te katso Platinumia. Sä ootte ihan katsoa ihan mitä te haluatte tältä kanavalta. Hardcoldi, no Platinumin eka jakso on katsottu noin 600 kertaa, mikä on suurin katsoja luku missään muussa videossa. Eli jonain päivänä niillä kaikilla on 600 ja sillä ekalla videolla on Platinumilla varmaan 1000. Platnia 39 haluaa Poison Fangin. No Confuse-reitä me voidaan tarvita, joten me jätetään Bite pois. Sitä paitsi se voi itsekin flintsaa ja laittaa Poisonin, niin miksipä ei? Ja sitä paitsi sun lukarja kuoli, sä et saas käyttää sitä. Missä sun Salamanse on? Sulla on niitä muitakin Pokemonia, sä oot Attack-tyypin kouluttaja. Siis nää... Jos sitä nyt ihmettelet, että miksi on Attack-tyypin kouluttaja, koska sen... Kaikki Pokemonit antaa effort-valoissa attackia. Siis ne voi haastaa siellä... Survival-ääriässä siellä... Joo, oli survival-ääriä, joo. Siellä ne pystyy haastamaan niinku... Kerran jomman kumman. Siellä on Defenderi-kouluttaja, HP-kouluttaja, Special Attack-kouluttaja, Special Defense-kouluttaja ja sitten on... Ja sitten se Attack-kouluttaja, eikö näitä on... Toinen antaa kaikki defenssit, toinen antaa special defenssit, toinen attackit, toinen HP ja niin edespäin. Elikkä ne on niitä effort value kouluttajia. Et jos EV treenaatte, niin viekää ihmeessä joku Pokemon sinne. Mä nappaan encounterin ilman, että toi Raili tappaa sitä. Se on Steelix. Ja mä tahdon sen. Otetaan nyt tuplamatsi tästä. Rauhallista pianomusiikkia nämä työmiehet soittavat. Mutta niillä on jo pianoja mukana, niin miksi vaivautua? Sori. Mä joudun nyt Raili tappamaan sun Lucarios. Mä oon voittaa tän nyt yksi. Et sä nyt kuole yhdestä. Älä ne viitti. No huhhuh. Pitää olla varovainen tän. Raili, sun pitää oikeesti pärjätä. Mä veikkaan toi Geodude tästä selviää. Kritti! Ei sitten. Hyvä vaan meille. Macho. Mä teen sulle palveluksen ja hoidan Machoke. Miks et sä hoitanut sitä Machopia? Paralyysi. Not bad. Not bad. Dragon 39. Opitko sä mitään hyvää, et? Kuka tekee revenkiä? Au. Ei, Raili! Sulukario kuoli kahdesti. Tää on mun... Sweepi, ellei toi loo Earthquakea. Ei, kontekst, self-destruct ihan sit vaan kusessa. Sit me menetettiin Earthquake ihan turhaan, sit me menetettiin Dragon ihan turhaan. Ja se yks selvis vaan, mikä on tärkeetä. Älä tervenkeä, kiitos. Submission. Okei. Ei tehnyt paljon paskaakaan. Häh? Onks toi sen viimeinen Pokemon? Oli vissiin. Kuule, tohon sit. Hyvä, että mun Dragon Rage vieläkin, koska hätätilanteessa sitä voidaan vielä ehkä tarvita. Siellä on vielä Graveler! Aivan, oi hitto. Hitto. Earthquake! Varas sit tappaa se! Sulla ei oo varaa nyt kuolla yhtään mihinkään. Kuole. Yes! Dragon on mahtava lohikärme. Sitä ei pidä koskaan epäillä, kun siinä on Stappi Earthquake. Sä pelasit nyt nurin kuin amatööri. Pitäisikö mennä salilla ja korjata parit jutut siellä? Joo, korjatkaa teidän koulutuksenne. Se on vähän kuusesta
vielä lisää defenssiä sillä Gravelerillä, niin hyvää tulee. Miksi mä neuvon näitä kouluttajia? Munhan pitää voittaa tää Arslokke. Eikä häviitä. Mutta kai te katsojat ootte niin harmollisia aina, että mun yrittää vielä kerran, jos tulee yksi blackout, niin saisin ottaa niitä täysin noobeja otuksia sieltä boksista, ja sitä paitsi onhan niitäkin kivaa nähdä välillä. Kun vaan käyttää näitä. Mut en mä halua, että mun starteri kuolee. Sit mä olisin kyllä ihan murheen murtama täällä. Se nostamaan kopissani. Tai nyt on huone eikä mikään koppi. Mä olen käyttänyt tämän matkan aikana nyt 6 repeliä, että tämän pitäisi nyt riittää. Tuolla oli jotain epäilyttävää, joten mä otan nää tuplamat sinne. Ellei niillä ole sitten mitään trojalaisia gravelereita tappamassa meidän blazeja. Kovat kouluttajat, kovat boksut. Mikä oli ne yhdistelmä? Kova kouluttaja ja kovat boksut. Mä en osaa keksiä niille yhtään mitään. Apua! Apua! Pois! Tai no, ei vielä. Joku joo, mennään pois. Patnia. Äkkiä. Hoida se pois. En halua kuolla Quagsireen. Quagsire on mulla kerran. Jos Quagsire tapat jomman kumman, mä todella lupaan, että mä otan sut kaikkein viimeisinä tiimiin. Sä teet amnesian. Voi ei. Lukario! Älä nyt taas kuole! Mä oon kyllästynyt sun kuolemiin! Pitääks mut voittaa tää yksin? Jos mä menetän tiimiläisen Raili! Jumalauta! Ai. Dizzy Punch. Voi ei. Mä en tuu voittamaan tuota Quagsirea yksin. Me tarvitaan Roselia. Todellakin tarvitaan Roselia! Patnian kohtalo on lähellä. Se Psychic tuli. Psychic. Tapa nyt tämä Kirillia. Muuten tulee hautajaiset taas. Oho. Tämä pahensi asiaa. Pahentaa vieläkin. Nyt joutuu miettimään. Vesikoni, hoida homma. Pystyt siihen kyllä. Au. High jump kick! Okei, nyt tulee kuolema. Ei. Vesikoni! Vesikoni kestää high jump kickin. Quagsire väisti hyökkäyksen. Okei. Tää on julmaa. Morso! Mä tiedän, että sä et oo mikään maailman paras Pokemon puolustamaan tota Meditsamia vastaan, mutta tota... OIKEASTI! Tää matsi päättyy nyt ihan 6-0. Kuolee, perkele, jes! Ton kouluttajan kaikki boksut on kuollu. Nyt tarvitaan nää vaan toi alas. Oi voi. Tosi ironista.
Onko sulla mitään muita iskuja kuin Slam ja Amnesia? Olispa mennä nyt tikkas. Slam, huti. Fly, osu. Voisitko tappaa ystävästi tämän ärsyttävän Quagsiren? Et voi. Koska olet täysi perse. Okei, toi saa riittää. Kakson nukkuu. 4 on hengissä. No eiköhän me nyt tohon lintuun keksitä joku hyvä blokkeri. Uksi! Älä tuu close combat! Hai. Ahaa! Ahaa! Kertaa 2. Sparkki, hoita se. Sulta laskenut attakki, niin ihan sama. Yes! Tämä matsi on niin meidän ounaus. Kuka on viimeinen? Hippopotas. Tähänkö tää kaikki päättyy? Hippopotakseen! Vaihta. Ja heti. Dragoon, sä oot ainoa kykenevä taistelemaan tällaista vastaan. Earthquake. Älä nyt kuole, kiitos. Huhhuh. Dragonglass, hoida. Ei! Au. Kyllä mä kuulen Sand Tompin ja Earthquakeen. Tää ei nyt kelpaa, ei. Mä en aio tehdä kikareleja tässä vaiheessa! Yes! Dragoon Earthquake ei koskaan petä. Luxinille 1. Se on valmis salille. Toi oli kuoleman lähellä käyty ottelu. Toivottavasti tämä menee paremmin. Galaktikkaverit. Nyt mä tajuan. Te ootte syyllisiä näihin Pokemoniin. Mä en tiedä mistä hyvästä syystä te olette täällä. Mutta en halua teidän tuoman yhtään ongelmia minun kaivokseeni. Ei tos sun kaivos, muuten. Me olemme Team Galactic. Me otamme mitä vahain. Eikös niin, partneri? Sanoit niin, veli. Niin me tehdään. Ja Rautasaari kaikki poistut on mun. No niin. Nyt minä näytän teille, Arskan kanssa, mistä meidät on tehty. Raili, mä otan ilolla vastaan se sun Riolus, kunhan sä nyt anna mun hoitaa tätä matsia taas yksin. Hoida se, yes. Ei mun olisi niinku pitänyt hoitaa toi toinen vai. Au. Tää on niinku tossa pesätakkiä niin huolta. Ai se, mikä tääkin tappaa noin helposti jo. Hauntuura. Isoin muoto sai Megane, mikä on siisti. Itse olen osa talivunut Hauntuuri. Mä oon siis käyttänyt Hauntuuriitä. Mitäs mä oon opetua käyttämään? Tai siis on, eiku oompas. Tuolla Battle Maisonissa sillä käytin. Kun voitin sen
single battle muijan siellä, mikä nimi olikaan sitten. Ja muuten napattiin offscreenilla se tentakuulo, se nimi on Tentacleena, kun se on tyttö. Sitten me napattiin tuolta sieltä routelta, mistä piti napata enkautta, niin se Mr. Mime. Mä nappasin sieltä Chatolta, jonka nimi on Nuotti. Naturet oli kohdallaan. Miksi sä et lyönyt tätä? Inferneippiä. Ihan sama kuolemitta tämäkin jakso. Mä en tuu tosiaankaan halua, että kukaan kuolee nyt. Kun mennään salille. Se on ikävää. Salilla voi kuolla. Nyt opettakaa molemmat! Teidän kombinaatio on niin sairasta! Molemmat boksut! Hei, häivytään! Sä sanoit, veli, emme edes tiedä, mikä se iso suunnitelma Galacticilla edes oli. Kiitos! Autat tosi paljon. Haluaisitko sä munan? Joo. Ole hyvä, mutta sulla ei ole tilaa, niin tuu hakee myöhemmin. Selvä, Raili. Moikka! Ja meidän jakso alkaa olla tässä. Muistakaa tykätä tästä videosta ja tilatkaa kanava, jotta saadaan lisää Pokemonia. Muistakaa olla mukana kannustamassa minua tekemään ne 100 videota tuonne kesäkuun alkuun asti. Kesäkuun alussa muuten julkaistaan introkisän voittaja. Vielä on aikaa päättää, että kuka niistä kolmesta introsta, vaihtoehto 1, 2 tai 3, tulee mun viralliseksi introksi. Mä aloin jo muuttaa sen intron, niitä kuvia ja juttuja. Mä oon päivittää sen uuteen versioon. Tuli semmonen tilanne. Muistakaa myös tilata Phoenix Templars 9 kanava, jotta me saadaan lisää videota tehtyä sinne. Sitten tulossa Team Fortressia, näitä VVU-videoita. Sitten on tulossa Dark Soulsia. Riippuu Proter Bluesta, miten hän se tekee. Ja sitten Poke Profit siirtyy tältä kanavalta suoraan sinne. Muistakaa myös katsoa Dailymotionin mun tekstittämät animet. Siis minä olen anime-arskausta, ette vieläkään oo sano hajuakaan, kuka se tyyppi siellä on. Se on minä. Minä käännän siis Mira Nikkiä siis suomeksi. Se ei ole 100% se oikein, mutta kyllä sitä jo suurin osa on oikein. Ja no, ihan sama. No, teette mitä tykkäätte. Muistakaa tykätä ja tilatkaa kanava, niin kuin mä äsken sanoin. Ja hyvää päivänjatkoa, se on morjens!